erikoista Tapanin päivää myös selostamosta. TPS vastaan Ilves. Kauden toinen kohtaaminen. Ensimmäinen kohtaaminen oli vähän maallinen 15. päivä lokakuuta täällä Turussa. Vasta 1-0 jatkoajalla Jonne Tammelan maalilla. Papereilla on 7. puolustaja ja 7. puolustajan peluutuksella myöskin Ilves tässä menee. Rafkin laukoo kiekon tolppaan. Siinä on lähellä Ruben Rafkinin osalta tämä kauden avausmaali, mutta Roudat pelastaa vielä Ilveksen ja Marek Langhammerin. Siitä Ilves kaivaa kiekon. Emeli Suomi nyt on loistopaikka ja raudoista ulos tulee Ilves-kapteenin laukaus. Lancaster seuraava Lehtisen patjoista ulos, tuplatorjunta. Lähellä käy tämän ottelun avausmaali on tässä ylivoimassa. Emeli Suomi tulee, pääsee todella vapaasti ja ylärimmasta tulee tämä laukaus ulos. Emeli Suomi, 6 ottelua on mennyt Ilves-kapteenilla ilman osumia. Taistusta jäljellä. Joona Ikonen, rännikiekko. Roni alleen paikalle. Laitaan kuitenkin vielä tämä siirto pysähtyy. Sebo kappalee kiekon keskustaan. Ilomäki ei pääse aivan kunnolla kontrolliin. Lancaster levittää. Kiekko pelataan sinne maalin kulmalle. Ja sitten on paikkaa, mutta ei vain mene millään. Siinä on loistotontti, mutta Lehtinen torjuu. Tämän oli 23-vuotiaalle lukkokasvatille Raumalla viime kausi vähän vaikea. Menetti Artjem Zagidulinille ykkösmaalivahdin tonttinsa. Ja tällä kaudella kyllä Lehtinen on tullut takaisin ja pelannut todella paljon. Tämä on 27. startti ja tässä jälleen yksi osoitus siitä, miksi esimerkiksi Lehtinen kamppailee tällä kaudella jopa tuosta Urpo Ylönen palkinnosta, liigan parhaan maalivahdin palkinnosta. TPS tulee vielä tämän ylivoiman puitteissa. Parikymmentä sekuntia rangaistusta jäljellä. Ja siitä lähtee vielä viimeinen rumpu liikkeelle. Scott Kazmacak on tuossa neljön keskellä. Korpi Koski Kazmacak! Ja ylivoimalla 1-0 maalin tekijänä kanadalainen Scott Kazmacak. Hunajainen paluu tulee kanadalaiselle pitkän loukkaantumisen jälkeen. Kauden toinen maali, toinen ylivoimalla. Ja Lauri Korpikoski pelaa loistavan pienen syötön. Ja Kazmacak näyttää maalintekijän mallia tässä tilanteessa. Upea ylivoimamaali, 1-0. Ja Arttu Ilomäki hakee viivan, Kivihalmen levittää. Siitä ei vielä paukku lähde. TPS sommittelee maalin taustalta. Kazmacak jälleen maalin edustalla. Toinen maali tänään! Lapa on kuumana! Ja kun se on kuumana, niin tulosta syntyy. Kauden kolmas maali. Kaikki maalit ylivoimalla. TPS johtaa 2-0. Ja ylivoima, se on 100% tänään. Jälleen on keskustassa vain vapaata tilaa. 3 Ilves-pelaajaa katselee siitä, kun Kazmacak ensimmäinen, toinen, eikä huutokauppa keisarina tarvita. Jokipakka. Ei ole vielä laukausmahdollisuutta. Ilves kuitenkin vaihdattaa nyt lennosta tuoretta jalkaa tuonne hyökkäyssuuntaan. Kivihalme nyt pääsee ennen puolustaja kiekkoon päädyssä. Ja siitä TPS nostelee nyt tämän pienen pyörityksen jälkeen. Ja sitten tulee Scott Kazmacak! Hattutemppu! 3 maalia, 3-0! Mikä paluu kanadalaiselta pitkän tauon jälkeen? Todella vaikea kiekko keskialueella. Kazmacak on läpiajossa ja tekee liigauransa ensimmäisen hattutempun ja 3-0. Marek Langhammerille kyllä minkäänlaisia mahdollisuuksia. Tuomas Salmela ei saa pysäytettyä vaikeaa kiekkoa ja sinne aivan ylähyllylle piiskaa Kazmacak. 4. Ja siitä tosiaan tuli palkintona Ikosellekin uran ensimmäinen leijona komennus. Toki se olisi Ikoselle tullut jo Karjalan turnaukseen, mutta silloin sairastelu esti. Ja nyt tulee Tommi Tikka ja tuo vielä Ilveksen peliin mukaan. Siihen keskustaan tulee ja Tikka nakuttaa kavennuksen 3-1, kun 3-0-5 on ottelun 3. erää pelaamatta. Joten Ilveksellä kyllä aikaa riittää ja se on Tikalle kauden 9. maali.
Ja siitä se tulee ensin Joona Ikosen vahvan pelin jälkeen. Ja sitten ei enää Lassi Lehtinenkään pysty tähän venymään. Joona Ikonen kääntää ja Tommi Tikka lataa sinne kilven puolelle talteen Niklas Arellin edestä. Hän on yksi rajapyykkin yhden silmän päässä, eli 99 syöttöä uralla löytyy. Ja seuraava syöttö liigassa on 100. Ja samalla Ilves ottaa jo maalivahdin pois, joten lähtee hakemaan nyt 6-5 vastaan sitä seuraavaa kaventavaa maalia. Ja yli 2 minuuttia on vielä kellossa aikaa, mutta nyt on sitten tyhjä maali. Arne Intonen rankaisee tästä välittömästi, kun Ilves pelaa upporikasta ja rutiköyhää. Ja kyllä tämä taitaa alkaa nyt tästä Tapanin päivästä riittää. 4-1 Arne Intonen. Kauden 6. maali ja 14. tehopiste. Ilves vähän huolimattomasti pelaa tilanteen, kun on ottanut maalivahdin pois ja lopulta Intosella on suhteellisen helppo työ viimeistellä. 4 kuvien myötä oikein mukavaa keskiviikkoa ja tervetuloa Turkuun suoraan lähetykseen seuraamaan liigakiekkoa. TPS:n vieraaksi tänään tulee Pohjois-Savon ylpeys Kalpa Kuopiosta. Hansson pulli yrittää pelata kiekkoa päätyyn. Kaksi kalpapelaajaa on kuitenkin vierellä. Kalpalle vastahyökkäys. Juuso Mäenpää mukana on myös Max Jörs. Mitä tekee ruotsalainen Aikon? Oli kaunis se yritys, mutta Mäenpää ei osu tolppien väliin. Hienosti TPS:ltä jäälle tulee kakkosketjua. Ilomäki, Munkki, Korpikoski. Kalpa hyökkäys alueelle. Korhonen laukoo. Kilpikäden torjunta Lehtiseltä. Paluukiekkoa siivoaa TPS. Andreas Okani. Sen jälkeen lappalainen viivastajan lähellä on, mutta pikkuisen ohi menee. Vanhanaikaisyritystä tulee sitten puolestaan Korhoselta ja TPS:n ensimmäinen rangaistus. 10 sekuntia enää Kalpalla ylivoimaa jäljellä. Roni Alleen, hänen ympärillään 3 keltapaitaa. Siellä on yksi maila mennyt päreiksi myös, se on Rafkinin maila. Seuraavaa yritystä Kalpalta. Joukkueet ovat samalla täysilukuiset. Kiekko menee maaliin lopulta. Jaakko Rissanen on maalin edustalla ja Kalpa siirtyy 1-0 johtoon. Rissaselle kauden 9. maali ja Rissanen on kyllä loistovedossa. Kalpa siirtyy 1-0 johtoon. Heti tuon ylivoiman jälkihöyryillä Kalpa onnistuu maaliin. Sitten tulee paikkaa seuraavaa Kalpalle ja jälleen päästään kyllä yllättävän varkain tulemaan. Max Jörg siitä P-pisteiden välistä. Rissasen paikka ja siinä on 10 maalia täyteen tällä kaudella Jaakko Rissaselle, jonka lapa on tuli kuuma. Kalpa johtaa 2-0 molempien maalien tekijöinä Jaakko Rissanen. Hyökkäyksen jälleen TPS rakentaa, mutta Kosmatsakin laukaus on aika hutikutia osastoa. Ilomäki, Korpikoski, Kosmatsak kumhauttaa ja tämä kuvio, tämä kolmikko toimii. Ilomäki, Korpikoski, Kosmatsak ja peli on 1-2. Kosmatsak maalin tekijänä. Edellisessä ottelussa syntyi hattutemppu. Ja sitten tähän malliin syntyy tämän illan avausmaali. Ja se on niin kovin samanlainen kuin tuo. Tuomisto tarjoaa vielä Kivihalmeelle. Matala laukaus, paluukiekko, Korpikoski ja jatkot vielä pelattavissa. Jatkolla on siellä pitkällä ja muutama muukin mies, Ilomäki. Vajaat 2 minuuttia jäljellä. Vielä Lehtinen on tolppien välissä toisessa päässä. Kivihalme, Tuomisto. Vajaat 40 sekuntia on ylivoimaa jäljellä. Kivihalme laukoo viivasta, ei mene perille. Uusi yritys Kivihalmeelta levittää Ilomäelle. Ilomäki Korpikoskea tavoittelee. Galle on välissä. Vieläkään ei ole Lassi Lehtinen lähtenyt maaliltaan. Kalpa pystyy purkamaan. Ei. Ja näin saapuu Porin Ässät kotiyleisönsä eteen.
Ja joukkueet ryhmittyvät tuohon siniviivoille. Pari pientä seremoniaa palkitsemista on tähän pelin alle vielä luvassa. Sekä tuomari että pelaaja puolelta. Tää siitä pyörähtää, mutta TPS ei tuota kyllä osta lähellekään. Lauri Korpikoski. Korpikoski, hyvä jako Ilomäelle ja sitten kiekko liikkuu ja nyt lamutellaan ja Ilomäki pistää maaliin. Komeasti chip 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 tyyliin TPS liikuttaa kiekkoa ja Arttu Ilomäki, Lauri Korpikoski, jotka ovat viime aikoina olleet yhdessä Kosmatsakin kanssa TPS tehokkaimmat pelaajat. He tulevat ensimmäistä kertaa jäälle ja pistävät kiekon sisään. Arttu Ilomäki on maalintekijä kauden viidennellään. Kesyttää kiekon lapaansa. Kivihalme tuomisto lataa. Rubinin vahva oikean jalan torjunta. Kivihalme pitää ja nyt on Ilomäellä tilaa keskeltä. Kosmatsak ohjaa ja 2-0. TPS:n ylivoima toimii jälleen. Ja Scott Kosmatsak on hurjassa tahdissa. Paluun jälkeen kolmannen pelin alku kanadalaisella. Ja sieltä jo viides maali tähän ajan jaksolle. Ja Scott Kosmatsak ohjaa TPS:n 2-0 vierasjohtoon. Hieman ottaa myös osumaa kulmauksessa Alexander Ruuttu. Ja nyt ottaa puolestaan jää, eipä sotakaan, tästä ei jäähyä tule. Määtän ja Skalitskin välillä sitten laukoo Jonne Tammela, laukoo peli 3-0. Siinä jää, siinä on ensin Pyhtiän ja Määtän välillä tilannetta. Ja ässät jää vähän ihmettelemään ja Jonne Tammela iskee TPS:n jo 3-0 johtoon ajassa 11.55. Siellä on hieman ainakin maskia tuolla Rubinin edessä. Ja Tammelan jäänuoliainen livahtaa sisään. Tässä vielä ensin Mikael Pyhtiän ja Rami Määtän välinen tilanne. Skalitski painaa McHosenin päätyyn. Ja TPS kaivaa Jonne Tammela ja sitten kova maski. Siellä Skalitski maali edustalla ja kiekko ohi Rubinin. Antalainen TPS hakee nyt rauhassa. Skalitskilla on kiekko. Ässillä kolme pelaajaa ja neljännellä ei mailaa. Dal Cole, Järvinen kamppailee keskialueelle. Kiekko tulee ja sitten pomppi maaliin! Pomppi maaliin siitä keskialueelta TPS:n oman pelaajan mailasta. Ja nämä ovat äärimmäisen harvinaisia tilanteita. Siirretty rangaistus, jäähy oli tulossa Ässille. Ja Jan-Mikael Järvinen saa tästä maalin nimiinsä viimeisenä patapelaajana, joka kiekkoon koski tässä keskialueella. On tilanne ja sieltä kaukaa, käytännössä punaviivan takaa. Tässä pelissä Pavol Skalitski. Nyt on Antalaisella tilaa, Antalainen laukoo, paluukiekko, pomppi edelleen maali edustalla ja uusi vielä tilanne tulee, kun Antalainen jakaa sinne maalikulmille. Jonne Tammela ei kuitenkaan enää osu tuohon kiekkoon. Tinen peittää vuoren varmasti, Piiret, hyvä kääntö tyhjää tilaa, Graber laukoo, ohjaus ja maali! Will Graber on siellä maalin edustalla, ohjaa ei ole vain Joakim Rudin on pelaaja, joka ohjaa sieltä. Toimituksen sisään ja ässät tulee maalin päähän ylivoima osumalla. 11.07 on pelattu toista erää. Lehtinen on täysin voimaton, kun hyvin tässä Piiret. Haapanen. Ja sitten tulee tilanne Tavaratsille maalin eteen ja käsi on pystyssä. Mikä on tuomio? Se on rankkari, se on rangaistuslaukaus. Derek Barats kammetaan jäänpintaan ja huitomisesta näyttää Riku Brander, että rankkaria pukkaa. Joten Porin illassa dramatiikka vain nousee. Derek Baratsille kiekko ja sieltä sitten tämä tilanne. Ja tuossa tuo huitaisu, se on Arellin huitaisu, josta rankkari Ässille ja rankkaria tulee suorittamaan Will Graber. Nuorempana jonglööräyksellä kotimaassaan, kotikaupungissaan 10-vuotiaana muun muassa jonglööräyksellä. Kiekkoharrastukseen rahoja hankkinut Will Graber on taidokas käsistään, mutta Lassi Lehtinen on vielä taidokkaampi ja vielä viileämpi. Ja Lehtinen pysäyttää tylysti. TPS-maalivahti, joka myös Leijonien maalilla nähtiin tuossa, mutta ei ota enää tätä! Ei ota enää tätä! Alexander Ruuttu
nyt on tullut kolmen takaa rinnalle. Aloitusvoitto hyökkäysalueella. Rudin ja Graeber Sevanen, eli Graeber on myös ihan kunnossa. Dalcole, Johansson, Dalcole menee maalille, Johansson yrittää sieltä harhautella. Sevanen ja Graeber puolustava tilanteen päätyy, mutta nyt on Valtteri Pullilla tilaa. Pulli laukoo jäänuoliaisen, kiekko on siinä, kiekko on näkyvillä, mutta ei ole enää siinä Niklas Rubin. Pariksi sekunniksi hukkaa täysin kiekon, mutta ei kuitenkaan TPS-pelaajat ennätä sitä sieltä lyömään sisään. Sille Will Graeber ja Roope Talaja. Graeber, Talaja ja TPS selvittää. Rafkin pääsee torjumaan. Ja nyt tulee Ilomäki 10 sekuntia. Ja vielä Korpikoski mukaan. Korpikoski! Ja menee maalin ohitse. Ja menee Rubinin räpylään välillä. Olipahan sitten paikkaa. Siinä ensin voi sanoa, että 4 minuuttia himmailtiin tätä jatkoaikaa ja odoteltiin. Mutta sitten lähdettiin viimeiseen tanssiin ja molemmissa päissä oli kyllä paikkoja. Toisen kerran Lassi Lehtistä vastaa. Kolmannessa erässä rankkari Lehtinen torjuu. Nyt tulee Graeber kovalla vauhdilla. Pysäyttää siihen vauhdin ja pistää kiekon maaliin. Will Graeber ratkaisee tämän ottelun ja ratkaisee voiton Ässille. 4-3 rankkareiden kautta. Todella hieno, viihdyttävä, tapahtumarikas kiekkoilta Porissa. Ja se päättyy tähän Will Graeberin ratkaisuun. Seitsemässadas liigapeliä liigan erotuomarijohtaja Jyri Rönnö siinä onnittelemassa kukkapuskineen Mikko Kaukokarja tästä. Unto Viitala-palkinnolla hänet palkittiin vuonna 2020, eli liigan parhaana päätuomarina. Sitten pääsee Arttu Ilomäki nappaamaan kiekon hyvää syöttö, mutta Antti Tuomisto ei saa siitä kiekkoa haltuun. Ilomäki painaa kulmaan kamppailemaan. Jypistä Josh Tevez ja sitten on paikka ja maali! Lauri Korpikoski pääsee maali edustalta iskemään kiekko sisään ja TPS siirtyy 1-0 johtoasemaan, kun minuutti 25 on peliä pelattu täyteen. Vahvasti aloittaa TPS kakkosketju. Tuo pelin painopisteen pyörimään Jypin päätyyn ja Lauri Korpikoski vapaana siinä maalin edustalla. Ja turkulainen jatkaa Kristofferille. Kristoffer varsinkin ylivoimalla ollut hyvä. Sitten lähtee Jonne Tammela iskemään liukkaana luikkuna vastaan alivoimalla. Ja pystyy hommaamaan rangaistuksen Jypille. Ja tästä se puhaletaan täytäntöön ja se on rankkari. Rankkarin paikka eli kampituksesta tulee tämä tuomio. Ja näin sitten pääsee TPS yrittämään rangaistuslaukausta sinne jälleen kerran Jonne Tammelan. Liukkaus on kyllä vahvaa valttia. Pääsee alivoimalla iskemään vastaan ja TPS pääsee hakemaan rangaistuslaukausta. Ja se on Jonne Tammela, joka vastuun saa. 6 maalia, 5 maalin johtanutta syöttöä tällä kaudella. Ja tästä Tammela lähtee iskemään Veini Vehviläistä vastaan. Tulee lähietäisyydelle ja iskee kiekko sisään. TPS rangaistuslaukauksesta 2-0 johtoasemaan. Se on tylyä tehtaan takuuta, kun Tammela pääsee nousemaan. Tämä maali edustalta saa pikkasen mailaansa väliin, mutta ei saa ohjattua kiekkoa sisään. Lauri Korpikoski painaa TPS:stä jo toiseen päätyy kamppailemaan, ottaa kiekon ja komea laukaus ja siellä on Arttu Ilomäki kiekko yläpesään ja näin TPS menee 3-0 johtoasemaan. Siinä Lauri Korpikoski tekee liikkeet kulmauksessa, eksyttää Jyppuolustaja Josh Tevesin, petaa paikan Arttu Ilomäelle ja Ilomäki upea laukaus yläpesään ja näin Ilomäki nousee 6 maaliin ja TPS viimeistelee ja sisään. Mutta sen ovat sitten pistäneet kyllä varmasti vastustajajoukkueet myös merkille. Nyt vie Kyle Platson kiekko ja lähtee vielä viimeistä jypyökkäystä nostamaan. Puustinen saa vetää paikan ja ampuu maalin. 8 sekuntia jäljellä toista erää ja Jyp saa pukukoppi maalin aikaiseksi. Nousee yhteen.
kahteen kolmeen tässä pelissä. Saa vastahyökkäyksen ykkösketjullaan. Ja Juuso Puustinen, jolla on kyllä maailmanluokan kuti, pääsee tulittamaan peliin yhteen kolmeen. Tässä vielä tuo Kyle Fletcherin riisto TPS-päässä käyttää turkulaisella. Puolella. Gardiner pelaa eteenpäin, Sami Niku, Christopher läpi ja jo tilanteeseen, hukkaa kiekon, jäähyä, rankkari on varmasti tulossa tästä. Kyllä, rangaistuslaukaus koittaa TPS:lle. Christopheria rikotaan tällä kertaa läpi ja jo tilanteessa. Nyt tulee todella iso tilanne tähän peliin. Jyp pääsee hakemaan rangaistuslaukauksella ratkaisua. Tuossa tilanne uudestaan, tuomisto huitaa sen sieltä taustalta Christopheria. Jypin valinta rangaistuslaukauksen ampujaksi on tässä. Kalpa kasvatti, tänään yhden maalin tehnyt Juuso Puustinen. Lasti Lehtinen vastassa, Puustinen kelaa itsensä kovaa vauhtia. Sitten rytminvaihdus, tulee rauhallisesti, tulee keskikaista, arhauttaa ja Lehtinen pystyy torjumaan. Lehtinen rauhassa seuraa mukana ja pystyy nappaamaan Puustisen rangaistuslaukauksen kiinni. Sinne jalkoväliin yrittää uittaa Juuso Puustinen kiekkoa. Itse asiassa tällä hetkellä nimenomaan tämä kakkonen, Christopher Gardiner Heljako on kaukolossa pelaamassa. Mikäkin numeron tonkaa, väliäkö sällä. Severi Lahtinen hyppää kaukaloon, pääsee tekemään! Ai mikä maalin tekee! Taiteilijasielu Severi Lahtinen! Huijaa kaikki, että olisi lähdössä syöttöä, mutta tuleekin keskustaan ja painaa kiekko häkkiin. Mystinen taiteilija Severi X. Lahtinen. Siitä Severi Lahtisen liikkeet on terävät liikkeet per neljällä osumallaan. Sami Niku poikittaa Jerry Turkulaiselle. Sitten kiekon ottaa Reed Gardiner, jälleen Niku viivalla. Jerry Turkulainen tulee lähemmäksi, ampuu maalin! Jerry Turkulainen pyssyttää Jypin tasalukemiin 3-3. TPS kolmen maalin johtoasema on ollutta ja mennyttä. Jyp tarvitsee vain 15 ylivoimasekuntia tullessaan pelissä tasalukemiin 3-3. Pistepörstin kärkinimi Jerry Turkulainen pystyy ampumaan kiekon B-pisteen yläkaaren kohdilta sisään. Tavainen nousee ja pelaa toiselle puolelle. Siitä ottaa kiekon Kosmatsak. Severi Lahtinen. Lahtinen ahtaasta raosta pystyy pelaamaan Heljakolle ja komea maali Jypin tekemänä. Herra isä sentään, mikä osuma Jypiltä. Santeri Koskela pääsee niittaamaan maalin edustalta. Severi Lahtinen antaa syötön viereen ja sitten näyttävä jatko maalin eteen. Ja Santeri Koskela vaihtaa lukemat 4-3. Rasmus Heljako antaa sen viimeisimmän syötön tähän maaliin. Siellä pääsee Vitreen, taistelee pullia vastaan. Christopher tulee apuimeksi. Jyp pystyy kiekottelemaan ja pitämään kiekkoa hallussaan. Hyökkäys päässä luomaan jopa maalin! Gardiner pyssyttää pelin 5-3. Sinne saa Jyp pelattua kiekon maalin eteen. Ja Reed Gardiner, hänen kauden 14 maalissa syntyy maalin edustalta. TPS kun pitäisi olla takaa-ajossa, niin Jyp pitääkin kiekkoa hyökkäys päästä. Ja todennäköisesti ratkaisee peli, nimittäin 50 sekuntia enää on jäljellä. Kekkonen pikku nätti keskustaan, erittäin kauniisti avataan tämä prassi, kun sitten menettää Roine kiekona ja näin lähtee Antalainen vasta iskuun. Antalainen laukaus, on vielä kiekon itselleen, upea maali! Aleksi Antalainen vie TPS:n 1-0 johtoon ja se on kyllä sitten sellaista kermaa, rakkaat ystävät, ettei paremmasta väliä. Aleksi Antalainen yrittää pelata vielä keskustaan, Dalcol
Pääsee kiekkoon sitten uudestaan Kalitski. Kiekko viivaan ja näin saa TPS pakkopelinä pyörimään. Rafkin hakee takaa tolpille Dalkolo, mutta Patrikaiselta hyvä torjunta. Ja peli säilyy edelleen yhdessä nollassa. Sitten nämä Lätty oikealle pointille. Pyyhtiä. Puoli minuuttia enää avauserään jäljellä. 13 sekuntia TPS ylivoimaa jäljellä. Loistava kääntö, mutta niin sanotusti vääränä puolena mies. Siellä vasemmalla pointilla odottaa. Martin Johansson on siellä leftinä puolena kaverina vasemmalla. Haapanen liikkeelle, Haapanen tulee väkevästi, pelaa vielä sinne vasemmalle kaistalle, sieltä löytyy Antalainen maalin eteen, ja näin rävähtää 2-0, kun 5-0-8 otteluna toista eräänä pelattu. Aleksi Antalainen on kyllä tänään liekeissä, tällä kertaa ei maalin muodossa, vaan hän lähettää kiekonaan tilannehuoneeseen yhteyttä ja lähdetään ratkaisemaan tätä kyseistä maalia. Saadaanko sieltä vielä onnistuminen aikaiseksi vaiko ei? Tässä vielä kertaalleen tämä, mistä se sitten loppujen lopuksi kimpoaa. Kasperilta viedä pois. Eikä viedä vaan tämä peli. Se on edelleen 2-0. Kasper Koskinen maalinen tekijänä. Vaikka on päätä lyhyempi Eronen. Eronen Kelleher vaikea syöttö ja siinä pääsee Tammela väliin, mutta ei Tammelakaan pääse purkamaan. Siitä ei rangaistuta tule Jämseen jopa 2-1 maalinen. Hei Kelleher! Ja Kelleher kaventaa tämän pelin 2-1. Ja Gatorade Center on raivoissaan, jonne Tammela menee nurin. Siitä ei rangaistusta tule. Ja jatkotilanteesta Tyler Kelleher pääsee kokeilemaan. Ja Tyler Kelleher kokeilee ja painaa tämän pelin 2-1. Painaa kavennuksen. Se on hänelle kauden, kun Utunen kierrättää painanalta pois. Haatanen Jasekille. Nyt pääsee Jasek täydellä vauhdilla hyökkäys alueelle. Jasek odottaa. Pelaa vielä Iikka Kangasniemelle Uthusen paikka. Ja nyt uppoaa. Edellisellä kerralla ei uponut, mutta nyt uppoaa. Ja se lähtee nimenomaan loistavasta keskialueen ylityksestä. Ja jälleen kerran TPS:n johto. Se sulaa. Ja pelikas tulee tässä ottelussa tasoihin. Jasek tuo kiekon näyttävän. Antalainen, Pyyhtiä pelaa keskustaan, Tammela ottaa sieltä vielä Skalitskin mukana. Skalitski! Ja mitä tapahtuu Patrikaiselle? Skalitski lähettää kiekona kohti maalia. Ja nyt kyllä kun on tässä pelikansina maalivahti kaksikkoon on tullut kehuttua, niin ne nyt tapahtuu kyllä sitten Hufsista keikkaa Patrikaiselle. Ja TPS johtaa tätä. Sitten nää kiekko. Lataan. Takaisin viivaan, Haatanen, Jasek, ja on upea syöttö ja on myöskin upea viimeistely. Ja toista kertaa tässä torstai-illassa Pelicans kampea itsensä tasoihin. Ja tällä kertaa tätä ylivoimaa ei tarvitse hieroa. TPS 4. Tää viivan väärälle puolen. Ja sitten Teemu Eronen päättää, että otetaan sieltä myöskin nää Patrikainen mukaan, ja Patrikainen nyt tulee kyllä sitten aikamoinen Hassi Pyyhtiä, pelaa vielä viereen Tuomista laukoin, mutta pelaajaa päin. Ja siinä tulee Patrikaiselle haaste, ja sitten lähtee Kangasniemi, tulee väkisin, Iikka Kangasniemi tulee ja yrittää sieltä puikoista. Antila torjuu ja sitten annetaan sinne vielä Antilalle, väläyttää omaa nopeuttaan, tulee sieltä Tammela, seuraa hyvin, ja Iikka Kangasniemi saa vielä yrityksen aikaiseksi. Ja tässä sitten tämä Patrikaisen tarjoulu, se menee kyllä Patrikaisen. Rangaistuslaukaus kilpailun ensimmäisenä. Joni Ikonen, armoton maalipyssy tällä kaudella. Ikonen haastaa, on tyylikäs viimeistely. Ja Joni Ikonen näyttää, että antakaa pojat vastuuta. Kiekko löytyy verkkoihin ja näin ollen näin pelikaan. Jonne Tammela. Lähtee hakemaan tasoitusta Tammelaa, mut ei riitä! Ja Patrikainen torjuu! Ja näin ollen Patrikainen torjuu Pelicansille voiton. Ja kahden tapion jälkeen Pelicans palaa voittojen tielle.
Ja Kärpät samalla ottaa vaihtoa, heittää tuonne kolmosketjussa kaukaloon Arttu Hyryn johdolla. Sitten samalla avaus pystyy, sieltä tulee jo TPS:stä Scott Kosmatsak alueelle sisään. Del Coula tulee auttamaan. Kosmatsak yrittää pelata maalin edustalle ja sinne se tulee taisteltavaksi ja menee maaliin! Kosmatsak iskee kiekko sisään. TPS johtoasemaan Oulussa, kun peliä on pelattu täyteen 9.53. Tulee taistelutilanne sinne maalin edustalle ja tässä viime aikoina on alkanut tehoja saada koneista irti Scott Kosmatsak. Ja siitä pääsee maalin edusta ruuhkasta runnomaan kiekko sisään ja saattelemaan TPS:n vieraissa johtoasemaan. Tässä tämä ulkkari kolmikko tulee maali edustalle ja siinä pääsee viimeisenä maali edustalla kiekkoa kiinni Scott Kosmatsak. Oululais päätyyn. Kivistö vielä yhden alueelle vieni ennättää ylivoimalla tehdä Kärpät. Pitkä avaus pystyyn ja sieltä tulee Kemppainen vielä oma paikka ja sinne menee. Kasper Björkqvist pistää kiekko sisään. Peli yhteen ja Kärpät saa kuin saa tehtyä 5 minuutin ylivoimassa aikana maalin. Siitä Joonas Kemppainen saa pedattua paikan viereen Kasper Björkqvistille. Kiekko sisään ja Kärpät tasoittaa pelin 1-1. Rundblad sen kaivaa Kärpille. Paaso. Ja Haapanen pääsee riistämään seuraavaksi TPS:lle. Tuomisto toimittaa ja sinne menee! Jasu ohjaa kiekon maalin edustalta sisään. Ja peli 2-1 lukemiin TPS:n hyväksi. Ei se enempää vaadi. Nelosketju kaukalossa TPS:ltä. Viivalta toimitus Tuomistolta ja Juhani Jasu. Kapteeni mailaväliin ja peli 2-1 TPS:n vierasjohtoon. 50 sekuntia vielä. Arellin 5 minuutin rangaistusta jäljellä. Sen sai. Ja siellä on maali! Topi Niemelä aloituksesta kiekko sisään. Ja peli on 2-2 lukemissa. Se ei sitten tämän enempää tarvitse. Kemppainen voittaa aloituksen. Ja Niemelä pääsee mättämään. Ja Ilomäki lähtee tästä rakennuspuuhiin. Teemu Kivihalme ja sitten ne Tuomisto ampuu paluukiekko ja siellä on! Scott Kosmatsak, kiekko sisään! TPS ylivoimalla 3-2 johtoasemaan. Siinä ei mene kuin 13 sekuntia ylivoiman alusta. Ja kaukana pohjoisessa Turusta nähden TPS-fani siellä tuulettaa katsomossa. Scott Kosmatsak jälleen kerran ylivoima onnistuminen hänelle. 3 minuuttia kolmatta erää jäljellä. Ilomäki menettää ensin mailansa, sen jälkeen hermosa, mutta ei sentään rangaistusta ota. Rundblad pelaa kiekko poikittain. Oottamaan kääntää! Eikö käy nyt maalissa? Pomppasi ja nyt menee! Nyt menee! Rundblad iskee kiekko luukulle ohjuri välissä. Kiekko yläpesään, mutta oli se eka jo maali. Viimeistään tämä jälkimmäinen on maali. Ja peli on lukemissa 3-3. Oli pahan hetki pelissä. Kiekko käy ensimmäisellä kerralla, jos ei nyt maalissa, niin vähintään niin sanotusti sinne ihan huulilla. Mutta tästä, no nyt tulee pitkä kiekko, ei tule pitkää kiekkoa, sieltä lähti maalivahti pois maaliltaan. Arttu Hyry lähtee nostamaan seuraavaksi oululaisyökkäystä ja viilettää alu... Ai, mikä kuti! Herranen aika, mikä kuti lähti Arttu Hyryn mailasta ja ratkaisee peliin. Oikea yläpesä kilahtaa. Tuomari tarkistaa vielä videolta. Tuomari tarkistaa vielä homman videolta. Oliko kiekko maalissa vai ei? Mutta olipa melkoinen laukaus. Aivan oikeaan yläpesään ja tuomaristokin haluaa katsoa, että menikö se sisään. Siitähän se nähdään, että kyllä se sieltä maalin puolelta tulee takaisin. Nyt tulee tuomari jäälle ja nyt tulee se loppunäyttö ja sieltä se tulee, että se on maali. Se TPS heti tähän ottelun alkuun saa oman tilaisuutensa ylivoimapelissä. Ilomäki kaivaa kiekon ja Kivihalme liikuttaa sitä takaisin Ilomäelle. 18 pisteen mies on Arttu Ilomäki, TPS tehokkain pelaaja. Syöttö keskustaan ja lukemaan 1-0. Scott Kosmatsak iskee, 44 sekuntia on pelattu ja TPS:n ylivoima onnistuu.
oikeastaan 9 sekuntia tarvitsee kotijoukkue, kun Hunaja tasoittaa ensimmäistä kertaa. Koski tekee maskia. Liikkuu maalin edustalla, valmiina myös ottamaan syöttöä vastaan, kun Ilomäki kokeilee. Lundgren pääsee väliin ja Korpikoski on kuitenkin saman tien napsimassa kiekkoa itselleen. Jättää se Tuomistolle. Tuomisto, Ilomäki, Ilomäki toiselle puolelle ja kiekko maaliin. Teemu Kivihalme laukoo ja tuossa on sellainen pieni nostalginen M95. Dinne Gliederin nimittäin Tuohimaa saa patjojaa väliin, mutta sieltä kiekko kuitenkin lipuu sisään. Kivihalme tänään teholla 1+1, samoin Arttu Ilomäki. Siinä toinen laatupaikka, aivan samanlainen kuin ensimmäisessä erässä, mutta kuitenkin paikka aihio. Huhtanen pääsee kävelemään keskustaa kiekkomaalin eteen. Anttila etsi jo siellä hetken, että missä se lätty oikein pyörii, nimittäin osumaa tulee tuossa matkalla. Mutta Aaltonen, Koskinen iskee kiinni ja Tuomisto antaa kiekolle vauhtia. Huhtanen nopeasti Häkkilälle. Häkkilä, Aaltonen, Aaltonen poikittaa ja siinä on Huhtasen paikka, mutta tolppaan osuu. Nopeasti Jukurit pelaa Huhtaselle tontti. Etsiskelee, että missä kiekko on, mutta hänen on, että sen nuo tapahtumat eivät ole maalin edustalla ja kiekko menee ohi maalin. Hyvin TPS kiekottelee itsensä seuraavaan paikkaan ja siitä napsahtaa. Vili Munkki iskee 3-0. Ensimmäinen maali Vili Munkille. Seuraava kiekko kohti päätyä. Nutsetter irtoaa viivalta. Piitulainen. Piitulainen napauttaa. Nyt on Batnalla tontti. Batna kääntää ja kääntää 1-3 kavennuksen. Oskar Batna pääsi toissarassa kertaalleen lapioimaan maalin edustalta yrittämään. Silloin ei onnistunut, mutta nyt onnistuu. Ja onnistuu Jukurien kannalta kyllä erinomaiseen paikkaan aivan tähän erän alkuun. 3-0-5 pelattu kolmatta erää. Ja Oskar Batna on kauden neljännellä maalintekijä. Eli kenttämestarin erikoide taitaa tulla sieltä ja purkukiekko päätyy Jormakalle. Huhtanen. Huhtanen päädystä ränniä pitkin viivan. Häkkilä Jormakalle. Jormakka laukoo komeasti 2-3. Pekka Jormakka tinttaa kyllä sellaisen tällin, että Anttilalla ei ole minkäänlaisia jakoja. Ja Jormakka kauden 10 syntyy ylivoimalla 49-49. Jukurit on tullut maalin päähän. Ei osu, mutta nyt kun tarpeeksi monta kertaa katsonut, niin sanoisin, että osuma siinä on. Mutta siitä ei rangaistuksia tule ja tässä on sen sijaan tulossa paikka ja sen paikan käyttää Vili Munkki. Tuli ensimmäinen, tuli toinen ja sillä osumalla 4-2 taululle. Oikein reipasta väritä iltoa, tervetuloa seuraamaan Jääkiekon SM-liigaa. Ja se tarkoittaa sitä, että olette hetken kuluttua Turun ja TPS:n kotiareenalla, kun TPS kohtaa hetken kuluttua alkavassa ottelussa Helsingin IFK. Erittäin mielenkiintoinen kamppailu jälleen pudotuspeleistä. Käydään hurjaa kamppailua. Numeroissa mennään, TPS vahva kaivuu omalla alueella. Siellä hyökkäysalue nimenomaan, että Salin pääsee väliin. Ei kyllä IFK pelaa kolmella puolustajaparilla. Jälkeen jälleen Skalitski, vaarallinen veto tuonne maalin edustalle. Saman tien Skalitski antaa hienon passin siihen. Todella hyvin pelattu tilanne, jossa Mikael Pyyhkiä pääsee pyyhkäisemään, mutta päin Roope Taposta. Siinä Skalitskilta pari hyvää näytettä. Mikael Pyyhkiä tosiaan kuitenkin vielä hakee sitä parasta virettään, kun Otto Salin käynnistää sitten Seppälän kautta hyökkäyksen. Neljä miehen rintama sieltä tulee Palola. Varmasti energiaa uhkuen ja nyt tulee aika ilmainen paikka siinä Teemu Talberille. Talber ei kuitenkaan hänkään pysty tuosta viimeistelemään, mutta joka tapauksessa Olli Palola järjesti tuossa Talberille paikan. Ja siellähän se on, eli 90-luvun Arne Kärpänen on vielä kaikelliseksi saatu tähän mukaan.
Ja nyt sitten koko Suomi pääsee ihailemaan, kun Kärpänen vetää niin sanotusti Turun TPS:n hallin katorajassa oman pienen lenkkinsä. Eli siinä on yksi paluun tekijä. Kärpäsen suoritus tässä näette vielä uudelleen. Mitä tuosta nyt antaisi pisteitä? Ja vaikeassa sitä 2,33 ja puolella kierteellä, niin ihan kelpo suoritushan tuo kaiken kaikkiaan on. Nyt sitten Kosmatsak puolestaan käyttää tuonne viivalle. Selkein Ilomäelle. Hyvin on lähtenyt ylivoima rullaamaan TPS. Laitetaan Mäkisimallin eteen. Ja sitten Taponen on siellä. Ja nyt on aika kovaa vääntöä. Ja kovat talkoot siellä päällä. Ja kiekko edelleenkin ilmeisesti pelattavissa. Ja kyllähän se reppuun näköjään väkisin kaivetaan siellä. Ja sitten alkavat todella mailat heilua. Ja kaikki muukin alkaa heilua, kun Kosmatsak ja Ilari Melart ottavat yhteen. Reppu siitä tulee. Katsotaan nyt sitten, katsotaanko tuota tilannetta vielä uudelleen. Arvoton maali. Hässäkä siellä oli. Ja kukaan kiekko sitten lopulta reppuun kaivaa. Melart ottaa kuitenkin siinä Kosmatsakin kanssa erittäin väkevästi yhteen. Ja taitaa olla niin, että molemmille tulee vielä rangaistus. Uudestaan sama tilanne ja kiekko jää pyörimään sinne. Ja niin kuin tuosta nyt kasasta näette, niin otan tuosta nyt sitten selvää, että missä se lopulta on. Ja lopulta se sinne sitten menee. Se taitaa olla Korpikoski, joka sen lopulta sinne saa sitten tungettua. Hän sinne väkisin maalintustalla ajaa ja siellä makaavat kaikki nyt kilman kiekon päällä. Ja lopulta sitten Korpikoski huiskii siinä menemään. Ja jos se Korpikoski lopulta merkitään, niin se on Korpikoskin kauden kahdeksas maali ja toinen ylivoima maali tällä kaudella. 1-0 ja tästä kulmasta vähän paremmin vielä, jos näkyy jotakin. Taponen etsii siellä Kosakki-nappuloita konsanaan ja sitten sen nappula lopulta lirahtaa sieltä jalkojen välistä reppuun. Ja kyllähän sitä ilman muuta mennään katsomaan, se on selvä asia, koska tuossa oli jo niin paljon pelaajia myöskin maalivahdin alueella. Ja sinne tulevat jo maalivahdin häirintaiset kysymykset ja kaikki muut, joten katsotaanpa nyt ihan rauhassa vielä, soiko hunajaa vai laitetaanko vähän suolaisempaa. Hyökkäys alueella ja tarjoaa siinä seuraavaa yritystä Niklas Arelille. Arelle jääskä kimpussa, ruotsalaispakki kiertää ja hakee syöttöpaikkaa. TPS:llä on hyvä näköinen vaihto kesken ja siitä kun tulee paikka, toisaalta varma paikka. Todella komea TPS-maali, joka viimeistelee Michael Cole. Kauden toinen maali tälle kanalaispelaajalle. Se oli TPS:ltä näyttävä hieno maali ja varsinkin kun se pääsi vaihtamaan tuoreita pelaajia jäälle. Edal Cole painaa kauden 14 tehopisteeseen toisen maalissa. Se oli hieno tilanne. Hyökkäys Palola. Melart ja vähän menee pitkäksi tuo Melart, kuitenkin tuo kiekon ja pelaa hyvin tuonne viivalle Saliin. Ja oi, mikä veto! Otto Saliin pyykkäisi aivan yläristikkoon tuonne. Hienon vedon ja IFK vetää kahteen yhteen Salinin kauden toinen maali. Ja todella oli hieno veto 18-vuotiaalta pakilta. Hän tulee sieltä suoraan vaihtoaitiosta ja Melart tarjoaa kuin tarjottimella. Ja IFK iskee ryhkeästi viivalla kiinni. Ja lopputulos on nähtävissä, enää puoli minuuttia jäljellä erää. Ja IFK pääsee vielä katkoon jopa. Ja sinne ryykkiästi. Ja tämä oli löytöön ja loistopaikka vielä. Ja vielä tulee uutta ja siellä on valtava suoritus IFK:n alivoima miehistöltä. Kertaa kaikkiaan IFK lyö ottelun tasoihin 2-2 ja olipa jäätävän kova suoritus. Juha Jääskää viimeistelee kauden kuudennen maalinsa alivoimalla ja ennen kaikkea millä tavalla. Sinne ajetaan todella vyörymällä tuonne TPS-alueelle. Vielä tässä uudelleen sama tilanne. Eli sinne painaa Jääskä, tarjoaa Pakariselle. Pakarinen menettää kiekon, Jääskän loistava kamppailu siinä. Jälleen uudelleen tällä kertaa katko tulee ja menee Väisäselle. Väisänen saa ajan sun mukaansa, niin myöskin Haapasen. Tuo veto kuitenkin kilpistyy jälleen IFK pelaajille. Sitä pääsee IFK jopa 2-1. Nyt on aika kovan aikainen paikka. Teissä hakee kauden avausmaalia ja tuleeko se siitä? Ei tule. Ilomäki Koivistoinen, Arelle. Siihen sitten pakkikaverille ja sinne pistää vuorostaan Kivihalmen kiekon ja nyt tulee jälleen vasta hyökkäys. Nättinen maalintekijä pääsee karkuun ja Lassi Lehtisen hieno torjunta siinä Lassi Lehtiseltä. Upea venytys, kun maali ruiskuu. Nättinen pääsee karkuun ehdottomasti TPS:n harhailun seurauksena, eikä tämä vielä ole ohi. Berilund IFK on ainoana pakkina. Sitten tullaan sisälle hyökkäysalueelle ja siinä pääsee välittömästi TPS iskemään. Nyt tulee pyytti ja Intonen kaksikko sieltä tässä, kun se ratkaisu heti tulee. Ja sieltä loistava pyytti ja syöttö. Ja Arne Intonen iskee, kun 23 sekuntia on ottelun jatkoaikaa kulunut. Siinä tuli juuri sen dramaattinen ja paha virhe IFK:lle, mitä ei saa
pitäisi tulla. Ja se tulee hyökkäys sinivivalla ja TPS ruhjoo jatkoaika voiton numeroin 3-2. Arne Intonen iskee kauden 7 maalinsa ja 15 tehopisteeseen. Ja Mikael Pyyhtiä antaa siihen loistavan passin. Se on kauden 7 syöttöpinna. Parhaita lauantai-iltaa rakkaat suomalaisen jääkiekon ystävät ja tervetuloa suoraan Simo-lähetykseen Tampereelle. Nokia-areenassa tänään klassikko-ottelu, Tappara, Turun Palloseura ja tänään joukkueiden kauden kolmas kohtaaminen. Voitot ennen iltaa tasan 1-1. Molemmat ovat voittaneet keskinäisen kertaalleen kotona. TPS kuitenkin sommittelee edelleen. Rafkin tekee liikkeen, kääntö maalin eteen. Vili Munkki, sitten Rafkin uudestaan. Tappara selviää tästä. Ja viivaan tulee Del Colla. Onko? Sinne elähtää. 1-0. Michael Del Colla toimittaa. Ja kiekko lipuu maaliin. TPS johtaa. Vieras kaukalossa 1-0 maalitekijänä Michael Del Colla. Ja tuo päätymme, missä Heljanko torjuu. Siellä takana on TPS-fanit ja he saavat laulaa kenties hunajata juuri tällä hetkellä. Erinomainen peli on lähtöjään. Rafkin syöttää ja sinne menee. Heljanko saa vain puolittain patjaa väliin. Ja nyt sitten Tappara antautuu myöskin nopeisenä. Painaa vielä kiekon kanssa tuonne hyökkäysalueelle. Siitä maalin eteen ja sitten on paikkaa, mutta ei onnistu Pyyhtiä. Nopea ratkaisu, yrittää uittaa tunneleista, mutta Heljanko kestää tämän. On aivan vapaana Mikael Pyyhtiä ja siitä selkeä yritys. Pikku ristinvienti ja houkuttelee, aukeaako se tunneli sieltä, mutta Heljanko saa pidettyä. Näyttää myöskin luonnollisesti suorana tuon Tapparan ottelu jälleen sitten tiistaina, kun Kristian Kuusela pääsee sieltä lopulta läpi ja vie risty puolelle, mutta Lehtinen torjuu tämän. Ojamäki. Patrik Virta. Kiekko pyörii edelleen siellä TPS-alueella. Pulli. Del Colla tulee laitaan. Ja nyt neljän ottelun pistepotkassa Kivihalmeen. Del Colla laukoo. Laukoo kuitenkin suoraan päin. Niko Ojamäkeä tulee. Tappara jopa kahdella yhtä vastaan. Sieltä tulee nimittäin Mika Seppälä mukaan. Seppälälle paikka. Lehtinen torjuu. Hyvin lähtee Vantaimeri, kun Ojamäki tarjoaa. Mutta niin vain Lehtinen aika selkeästi kuitenkin pystyy reagoimaan ja lukemaan tuon tilanteen. Sen verran selkeä siirto se oli. Ja Tappara edelleen nollilla. 6 minuuttia erää jäljellä. Joutuu TPSkin pyörimään. Nosto ja sieltä on Puhakka tulossa. Tulee Tappara kahdella yhtä vastaan. Puhakka pelaa, mutta syöttö semmonen vielä tulee. Paikka ja Lehtinen alistaa hanskalla. Siinä on vielä Markus Davidson keskellä. On kokeilemassa, mutta Lehtinen on ollut eleettömän varma tänään. 9.20 pelaamatta ottelu kolmatta erää. Rafkin siirtää kulmaan Skalitskiin. Rafkin. Ja vieläkö tulee yksi riistoon? Tanus pääsee kiekolle. Lehterä jättää taustalle Savinainen. No nyt ei enää kestä. Tappara tulee tasoihin ykköskentällään asialla. Veli-Matti Savinainen. Nyt se Palloseuran puolustus lopulta pettää. Ei pääse ulos alueelle, kun siitä paikka on. Tapparan ykkönen jaksaa tehdä työt. 15.28 pelattu Veli-Matti Savinainen kauden 15 maali. Viiteen viimeiseen 3 maalia. Savinainen tällä hetkellä Tapparan paras maalitekijä. Siitä se riisto tulee vielä. Tanus pelaa Lehterälle. Lehterä jättää taustalle. Ja se sahataan aivan vapaaseen paikkaan Savinaiselle. Ja viimeisen syötön antaa puolustaja Maxim Matuškin. 1-1. Suomalaisen jääkiekon ystävät, meillä alkaa täysin uusi kiekkopeli. Kemiläinen lipuu. Kääntö keskustaan Rafkinin jalkoihin. Tanus Lehterälle. Uudestaan Tanus tulee väkisin ja tuomari käsi on pystyssä. Vielä paikka Lehtinen torjuu, ei torju enää. Kemiläinen ratkaisee. Valtteri Kemiläinen
sankari numero uno. Olihan näytös jälleen. Ja tästä se tulee. Christian Tanus ensin. Kiekko siihen ja Lehtinen ensimmäinen. Tilanteessa on vielä videotarkastus. Petri Lindqvist, Riku Brander kertovat sen, mitä tämä areena nyt odottaa aika kuumeisesti. Tänään siis 10 779 katsojaa. Ja ratkaisu on... Ei maalia! 1-1 ja jatketaan! Vispaa seuraavan kemiläisen kautta. Kemiläinen. Lehterä katsoo toisella puolella. Tanus. Lehterä, Tanus. Tanus seuraa laukaus ja nyt se kelpaa! Christian Tanus ja samalla liigauran 100. tehopiste! Tappara hyödyntää ylivoiman ja voittaa tämän ottelun 2-1. Ylivoimamaali maalin tekijänä Christian Tanus. 39. maalin, 100. tehopiste liigauralla, 189. ottelu. Juhlapisteeseen on... ...numero 30, Christian Elianko. Ja ottelun ykköstähdeksi eli ottelun parhaaksi pelaajaksi Fämi on tänään valinnut... Atakilla tulee kyllä Ilveksen ykkönen. Sitten kääntää Arne Intonen. Ottaa sieltä Mikael Pyhtiä mukaan. Hyvä siirto toiselle puolelle. Delko laukoo! Ja siellä on myöskin erinomainen paikka. Ja on samantia jo miestä puolittain Langhammerin sylissä. Mutta niin vain kiekko sinne jää. Molemmat ensimmäiset paikat ensimmäiseen vaihtoon. Joo, tuossa nyt kukistakaan ei oikein nähnyt, että menikö siinä TPS pelaa Sepokin työntämänä vai tuossa vähän jo ehkä työntä, voi olla, että maali olisi hyötty, vaikka sitten semmoinen olisi tullut. En tiedä, mutta että uudestaan, että lähtee yrittämään niin kauan, kunnes tota onnistus oli Marko Kauppisen tavaramerkki, että vaikka pikkusen tuli ehkä joskus liikaa kikkailtua, niin silti tota yritti samaa vaan uudessa niin kauan, että se homma toimii. Lauri Korpikoski pääsee aloitustilanteen jälkeen kokeilemaan. Korpikoski, joka sai liigaurallaan tuossa juuri Helsingin IFK:ta vastaan perjantaina 200 ottelua runkosarjaa täyteen, mutta Korpikosken uraa kun katsotaan, niin hän on pelannut ammattilaisena näissä pääsarjoissa AHL, Liiga, NHL, Sveitsin liiga. Henrik Haapala maalin taustalla, vielä on ylivoimaa parikymmentä sekuntia jäljellä. Haapala, jokipatta. Haapala kääntää maalin eteen ja siellä on jatko! Siellä on jatko ja siellä on Aku Räty. Ja se on tämän ottelun ensimmäinen maali. 14 sekuntia jää rangaistusta tauluun. Ja Ilves iskee lopulta ensimmäisellä ylivoimalla 1-0 maalin tekijänä Aku Räty. Kaudelta tämän illan jälkeen jo paketissa. Joona Ikonen, kiekko tulee viivaan Parikalle, nopeat levitykset jälleen. Laukaus torjunnasta eteen, sitten apuu Ikonen. Ja ei ole kauden 20. maali enää kovin kaukana. Se tulee nimittäin maaliraudoista jo ulos. Ja jälleen ihan sitä peruskauraa. Toimitetaan maalille, maskin takaa laukaus, putoaa siitä eteen. Ei mahdollisuutta kontrolloida ja siitä irtokiekko. Joo, ja toi on kovaa työtä, mitä pitää tuo tehdä tuo kiekottomana pelaajana. Voittaa se 1-1 hyökkäisellä näet. Ja se on nyt sitten neljäs ylivoima jo tänään, jota TPS pääsee tuossa kokeilemaan. Ja jos noissa edellisissä otteluissa on vähän vähänlaisesti ollut ylivoimamahdollisuuksia, nyt sitä on tarjolla! Ja kiekko maalin eteen! Ja se on se Kalle Väisänen! No, kyllä, se lapa on kuuma, mitä Ruben Rafkin sanoo! Väisänen liukuu ja tasoittaa tämän ottelun 1-1. Neljäs ylivoima onnistuu maalin tekijänä Kalle Väisänen. Ja tuossa toimittiin se maali nyt kiekolla. Okei, se ei tullut viivastunut tuota kulmasta, mutta aika nopeeta, kun kiekon sai haltuun. Saman tien nopea syvättö isku maalille ja selkeä riparikiekkoa sisään, kun siellä ylivoimaa maali edessä on. Ja noin aina ripari, kun ne tulee, ne voi pomppia ihan mihin vaan. Ja vastaan täällä samassa kaukalossa, niin silloin Tappara otti ne kaksi pistettä ja jatkoaika voitolla. Ja Ilves myöskin viidestä viimeistä kolme kertaa on ollut tuolla jatkopalolla. Samu Bau huudattaa seuraavaksi tätä areenaa. Ja jos te
teet liigaurasi ensimmäisen maalin, niin tee se tyylillä. Ja se on tässä. Samu Bau vie Ilveksen 2-1 johtoon. Erittäin hyvä riisto. Ensimmäisen tilanteen Juhani Asu pelaa erittäin hyvin. Siinä pitää kiekon suojaa. Siinä menee tosi ahtaaksi siinä Ilves-pelaajien ympärillä. Saadaan, Ilves saa siinä riisettyä kiekkoja. Oliko Lekkerinen pikku karkauskynä siitä Längistä? Tästä on tilannettu. Tässä tekee erittäin hyvän harautuksen. Iasu pääsee vielä irti karvaa. Sen jälkeen tulee seuraava Ilves-pelaaja. Tuosta on vielä pikku karkaus ennen kuin kynä, mutta kaikki lasketaan. Erittäin hyvin harauttaa pakin siinä. Nyt ei saa Korpikoski syöttöä haltuun, mutta Tuomisto tulee vastaan. Kivihalme ja nyt ajautuu keskialueen puolelle. Ja siitä tulee Joona Ikonen. Emeli Suomi on mukana ja siinä on tämän illan ratkaisu. Joona Ikonen syöttää. Emeli Suomi puttaa tyhjiin. 33 sekuntia kellossa ja 3-1. Maalintekijänä Emeli Suomi. Tehopisteen rajapyykki myöskin tästä puhki Emeli Suomen osalta. 10 ottelua ehtii mennä ilman maaleja. 27. marraskuuta me täällä Saipaa vastaan edellinen. Joona Ikonen jatkaa 4 ottelun pisteputkeen. Kyllä on ollut myös puolestaan TPS:n vahvuus vieraissa 8. parasta, koko sarjan 3. parasta, joten mielenkiintoista nähdä, mitä tässä käy. Ensimmäinen paikka tulee maalin eteen ja kiekko on siellä vielä pelattavissa kyllä. Sen verran kiekko hukkui näkökentästä päätuomareilta, että peli viheltiin poikki, mutta se oli vielä kyllä pelattavissa. Ilomäki ja Holmström aloituksessa. Ilomäki ottaa tämän omilleen. Sieltä sitten kiekko pyörätään toiselle puolelle. Tammela ei pääse siihen ja sitten kiekko tulee sen maalin eteen. Ja nyt on jo tyhjä maali. Lööke ei siihen pääse. Siinä oli kyllä lähellä. Jos Lööke tuon kiekon olisi saanut, Lehtinen olisi kyllä ollut jo pihalla. TPS-puolustus pistää kiekkoa väljemmille vesille. Heska viivassa. Heska onnistunut kerran ylivoimalla tällä kaudella. Nyt hieman heikko syöttö. Hyvää työtä tekee siellä nuori Väisänen. Ja sitten iskee sinne Antalainen kiinni mieheen. Kiekko pysyy kuitenkin kotijoukkueella. Viljanen pistää siihen Heskalle. Heska löytää keskeltä omia. Sieltä lähtee laukaus ja sinne he lähtää. 1-0. Sport käyttää tämän toisen ylivoimansa hyödykseen. Ja siirtyy 1-0 johtoon tässä ottelussa. Saa pyöräytettyä kiekon näin Dal Colille, mutta kiekko menee siitä Dal Colin läpi. Rafkin irtoaa viivasta. Dal Cole, saako tästä nyt sitten Tepsi rauhoitettua tilanne? Dal Cole tulee keskelle pyyhtiä, hieman syöttö jää siihen luistimiin. Eikä pääsi pyyhtiä siitä kunnolla laukomaan. Saa kuitenkin pidettyä kiekon itsellään ja sitten lähtee laukaus ja sinne menee. Hieman onnekkaasti se menee Hovisen selän taakse, mutta kaikki lasketaan. Ja pyyhtiäköhän siinä nyt sitten merkitään tämän maalin tekijäksi. Se kimpoilee sieltä ja se taitaa olla sitten Sportin pelaajat, mistä se kiekko menee. Tuomiston mukaan Ilomäelle, maalin kulmalle. Nyt sitten saadaan rullaamaan tämä ylivoimainen pulli, Tuomisto. Katsotaan kuka sen sitten tuo paikan ottaa. Maalin takana kiekko. Ilomäki. Ja sitten maalin eteen hyvä paikka ja sieltä on ja kiekko on vieläkin pelattavissa. Tämän, no tilannetta nyt kuitenkin tarkastellaan videolta vielä. Ja tässä vielä tuo ylivoima paikka. Siihen se tulee Kosmatsakille siihen maalin eteen ja sen jälkeen Kosmatsakilta lentelevät varusteetkin pois. Ja lähellä se käy. Siellä se kiekko on ja se on aivan siellä maalin viivalla, mutta se ei mene. Pitkään kestää nyt, mutta näin on saatu sitten vastaukset videolta, eikä maalia. Almarsson, mut hyökkäitä. Emil Johansson vielä tuolta puolustuksesta löytyy. 32 vuotta on Henrik Erikssonilla ikä ja siellä maalin edessä kova paikka, mutta Lehtinen. Näitä on harvoin tässä ottelussa kyllä nähty. Mutta nyt sieltä tultiin hyvin ja tässä tuo Sportin paikka, mutta ei pääse Holmström nostamaan siinä.
Metsäkin kautta kiekkoa keskialueelle. Se toimitetaan kuitenkin saman tien TPS maalin taakse. Anttalainen, Skalitski. Nyt Skalitskilta hyvä siirto siihen keskelle, mutta hieman liian pitkäksi menee. Nyt avautuu Heikkiselle tilaa. Heikkinen lauku ja taitaa kilahtaa siihen tolppaan. Aikaa tässä vielä ehtii. Johansson levitys toiselle puolelle. Hjalmarsson, Holmström. Hjalmarsson, Jasu iskee kiinni. Topias Haapanen on siinä neljön kärkenä. Hjalmarsson, Johansson. Kiekko liikkuu tällä hetkellä hyvin, mutta niin myös aika kuluu. 9 sekuntia. Maalikulmalle tulee Holmström ja Holmström pistää ja räjäyttää tämän hallin ja tekee tästä todennäköisesti voittomaalin. Samoilta jalansijoilta Holmström iski edellisessä ottelussa. Ja iskee taas. Ja näin se pullin jäähy, se kostautuu ja Axel Holmström tekee tässä voittomaalin. 6 sekuntia kellossa. Aloitus, se menee tasuriin. Kiekko pullille, lähettää kiekon eteenpäin ja tästä kun se paikka tulee, Pyyhtiä pääsee laukomaan, mutta häneltäkin mailla katkeaa tuohon paikkaan. Ja näin kotijoukkue ottaa tästä arvokkaan voiton. Lassi Lehtinen TPS maalilla, 23 vuotta miehellä ikää, eilen pelasi hyvän pelin tuolla Vaasassa, jatkaa tänään maalilla, torjuntaprosentti 92. Suomen mestareita Lukko-paidasta ja kantaa päävastuun TPS maalilla tällä kaudella. Risto Duffa on vaihtanut maalivahtia, Rasmus Reijola tänään maalilla. Niko Hovinen pelasi myös eilen mainiosti ja vaasalaiset ovat vuorotelleet oikeastaan maalivahtaja ja niin tekee tänäänkin. 90 on torjuntaprosenttia. Miro Nalli paljasti, että bussimatkalla tänne Reijola putsasi myös korttipöydän, joten ainakin iskussa mies on korttipeleissä, onko sitten tänään täällä Gatorade Centerin jäällä. Terävän kärjen yksi terävämpiä osia Timo Hjalmarssonin kanssa. Sekä Hjalmarsson että Holmström ovat molemmat viihtyneet siellä. Pistepörssin kärki päässä, mutta nyt sitten iskee TPS ja tämä on ottelun avausmaali ja se menee Pirkkalan Pingviinien kasvatin Topias Haapasen nimiin ja Haapanen iskee ottelun yhteen 0 kauden 4. maalillaan. Sinne maalille. Ja mitä Tammela sanoi, kiekkoa pitää saada trafiikkia maalilla. Se tulee aika mukavasti siitä Reijolan torjunnasta. Kartutetaan. TPS:ltä vahva alku. Lähellä ollaan käyty ja kerran saatu kiekko maalille. Uutta tulee ja Jasu pistää. Nyt menee hieman helposti siitä etukulmasta, mutta jälleen iskee neloskenttä. Jasu iskee tällä kertaa kapteenin roolissa ja homma 2-0 melkein saman tien. Ja nämä fanit saavat nyt sitten iloa tähän lauantai-iltapäivään heti ensimmäisen kympin aikana. Juhani Jasu, joka ei näillä maaleilla juurikaan näe juhli, mutta nyt juhlii taas kauden 5. maali. Menee kyllä luvattoman helposti nyt Reijolalle tuosta etukulmasta. Oli jo eilen mukana kokoonpanossa, mutta eilen ei minuuttia tullut. Tänään muutamassa vaihdossa mukana ja siellä sitten Pyyhtiä kaatuu pullin päälle ja siinä on kova paikka. Sport on iskeä siitä maalin, mutta ei onnistu maalinteossa Stolberg. Nyt kiekko pomppii vähän puolta toiselle, mutta hyvää pätkää sitten Sportilta. Stolberg kääntää maalin eteen, Lehtinen hoitaa tämän. Varmasti nuo tehotkin tuossa ensimmäisessä erässä, ne varmasti piristävät. Lehtinen katsoo parhaimmaksi, että pysäytetäänpäs peli nyt. Hieman sekava vaihe omalla joukkueellaan ja siinä pari paikkaan pääsikin ne vieraat. Tässä tuo ensimmäinen paikka, Stolberg laukoo. Lähellä käy Stolberg.
Lehtsen maali varjeltuu. Siihen etutolppaan kilahtaa. Ja toisenkin kerran pääsee vielä Stolberi pyöräyttämään tuossa vaihdossa kunnon vireeseen. Kosmatsakia haetaan keskeltä. Pieni Eriksson väliin, ei saa purettua Sport. Ja nyt tulee Skalitskille aivan avopaikka ja sinne herättää. Yläkulmaa pistää Skalitski kiekon ja se on kauden viides maali hänelle. Ja vasta viides maali viidellä viittä vastaan. Mies on kolme maalia ylivoimalla tehnyt. Ja nyt saa sitten tämäkin mies maalin pitkästä aikaan. Uusi ottelua ilman pisteitä mennyt. Ja sieltä sitten helähtää. Ei siinä saanut Sport purettua. Siinä oli 2-3 kertaa mahdollisuus pistää kiekko pois keskialueen puolelle. Onnistumisia pitää ehdottomasti tulla. Leveällä rintamalla. Ja sitten maalin edessä on nyt paikka, mutta ei saa Vanhatalo siitä. Jälleen Lehtinen ottaa ja räpsä tulee sieltä ja näin sitten katsoo siellä Lassi Vanhatalo, että tuosta tietysti olisi voinut tehdä. Toinen kausi Sportissa tällä Tapparaa kasvatilla. Sitten eilisen ja tänään tämän aikana mies on tehnyt paluuta ja ei vielä ole päässyt tehoille, mutta varmasti hänestäkin paljon iloa vielä on. TPS:lle tämän kevään aikana. Väyrynen pistää maalin eteen ja sinne Heikkinen tuleekin. Vaikea laukaus pystyltä, se pomppii yläilmoihin. Väyrynen ja tämä kolmoskentällinen on näin saanut ihan pari mukavaa pyöritystä ja paikkaa rakennettua Sportilta. Sarjassa on päästy viimeiselle kolmannekselle. Pelit vähenevät ja panokset kovenevat ilta illalta. Ja niin myöskin TPS:n ja JYPin osalta erittäin tärkeä ottelu tänään molemmilla joukkueilla. Intonen. Nyt on toisella puolella tilaa Pavol Skalitskille, pelataan keskellä nyt Dal Cole. Ja Niku painaa siellä Intosta, laitaa kiinni, Skalitski pelaa keskelle, Pyyhtiälle tilaa ja käy jo tolpassa. Pulli ei lauu vielä, vaan lähtee hakemaan vielä taustalta Pyyhtiä. Ja Pyyhtiä kokeilee, ranteella lähtee todella napakasti. Tässä ensin Skalitski. Ja Mikael Pyyhtiä laukoo ja kiekko pomppii sieltä Vehviläisen torjunnan kautta. Vielä maalin eteen ja käy jo lähes siellä, taitaa maalin rimoissakin käydä ja sitten myöhemmin vielä Pyyhtiällä toinen vetopaikka ja lähti erittäin napakasti, mutta Vehviläinen hyvillä torjunnoillaan pitää numerot nollassa Ahteen suuntaan. Hienosti Rooba. Tuomisto, Rooba perässä, Väisänen ja JYP saa viivalla pidettyä. Sieltä laukaus ohi maalista. Nyt ei Lassi Lehtinen nähnyt yhtään Winbergin vetoa, mutta ohi meni. Niku tikkaa keskelle, toimittaa ja sitten palukiekko ja maali! Robert Rooba ja Patrik Siikanen ovat siellä maalin edustalla. Ja Rooba nostaa maalin kattoon tuon reboundin. Ja näin tämä ketju, joka kuten todettua on JYPiltä aloittanut vahvasti tiistai-illan, saa myös palkinnon maalin muodossa. Viivalta toimitusta ja maalin edestä Robert Rooba tuikkaa sisään. Ja vie JYPin johtoon, vai viekö, ei vielä lukita kokonaan, nimittäin videolta lähdetään vielä tätä mahdollista maalia tarkistamaan. Tässä ensin siis Sami Niku jälleen kerran tekee hyvää esityötä ja sitten siitä Rooba tuikkaa tuon reboundin. Ola pelaa viivaan Pullille, siitä Intoselle ja kuvio päälle. Turkulaisyleisö lyö käsiään yhteen, se odottaa isänniltä illan avausmaalia. Pulli pelaa Intoselle. Intonen ja etukulmassa on tilaa! Sinne toimittaa Arne Intonen ja TPS tasoittaa pelin ylivoimalla 1-1. Ylivoima osuma, Intonen pulli ja täältä Intoselta tilaa ja loistava maski Pavol Skalitskilta sinne Vehviläisen eteen. Ja näin kun Vehviläinen ei näe, niin etukulmassa
kulmasta avautuu tilaa ja siitä on kyllä Intoselta tarkka ja erinomainen sijoitus sinne. Runkosarjan viimeisten 18 ottelun aikana Jerry Turkulainen ryöstää kiekon. Nyt on Platcherilla tilaa. Lehtinen torjuu, Turkulainen ei saa sisään. Vieläkö Lehtinen tuo toisenkin pelastaa? Ja sitten Suhonen. Laukaus ohimaalista. Turkulainen. Turkulainen ja täysin vapaana on siellä Platcher ja sitten Samuel Salonen ja ei mene vieläkään. Nyt näyttää jo varmalta, kun siellä on tyhjää maalia, mutta kun ihmeen kaupalla TPS selviää toistaiseksi. Nyt kyllä TPS:n tukena ja turvana ja tässä näitä tilanteita Jerry Turkulaisella, Kyle Platcherilla ja Samuel Salosella. Tämä viimeisinkin, se käy aivan sisätolpassa. Salosen jatko hyvä, ettei mene vielä tolpasta tolppaan tuo viimeisin. Korpikoski, Arel nousee maalille, Korpikoski ja siitä Arel pyöräyttää maalin eteen. Tilannetta ja vielä on pelattavana kiekko, Tammela oli siellä jatkamassa, nyt Arel, sitten Ilomäki! Ja Ilomäki kumauttaa, boom! Maalin katossa Arttu Ilomäki, TPS 2-1 johtoon ja onpahan moukari, kultakypärä vie TPS:n edelle. Ja Valtteri Pulli viisikko tekee ison maalin TPS:lle. Erinomainen Niklas Arellin syöttö tästä Ilomäelle poikittain. Ja Ilomäki lataa. Tammela seuraa. Ja siitä Tammelalle, joka sujauttaa maalin eteen. Del Cole ja Vehviläinen venyttää. Ja hienosti seuraa, mutta tilanne jatkuu sitten yhä. Del Cole! Ja 3-1! Michael Del Cole leipoo Vehviläisen ulos. Ja pyöräyttää 3-1 ja nyt on TPS vahvasti kiinni voitossa. Tämän jälkeen peliaikaa jäljellä. Jälleen on siellä Jonne Tammela hyvin hyökkäysalueella mukana. Jypillä on jo mahdollisuus purkaa, mutta eivät saa jyväskyläläiset kiekkoa liikkeelle. Ja sen jälkeen on kyllä erittäin tyylikäs Michael Dalcolin viimeistely. Erinomaista keskiviikkoiltaa jääkiekon ystävät. Tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen Hämeenlinnasta, jossa alkamassa HPK:n ja TPS:n välinen liigaottelu. Toista kautta on Hämeenlinnassa pelaavalle puolustajalle Jolly. Jolly odottaa laukoa. Saa kiekon uudestaan. Hyvä tarjoilu maalin eteen. Nyt ottaa Lehtinen kyllä ison torjunnan. Markus Nenosella on erinomainen paikka siirtää kotijoukkue 1-0 johtoon, mutta Lehtinen ottaa ison game saverin ja ottaa sitten vielä varmuudeksi toisen perään tähän ottelun alkuun. Minuutti 24 jäljellä. Siinä ensin Michael Jollyn paikka ja sen jälkeen Jolly löytää Nenosen, joka on aivan parhaassa sektorissa, mutta ei pääse Nenonen iskemään kauden 13 maalia. Vuonna 2019 tai 18-19 42 pistettä. Steve Moses harhauttelee itsensä alueelle sisään. 45 sekuntia vielä ylivoimaa jäljellä ja tässä on sitten paikka. Loimaranta lähtee hakemaan vielä tarjoilua. Moses ei pysty saamaan kiekkoa maaliin eikä se nyt aivan optimisti tulekaan, mutta Loimaranta hakee sitten vähän hienompaa kaappia paikkoja kuin hammaslääkärissä, mutta avausmaalia ei kotijoukko ole kuitenkaan aikaan saanut. Tässä vielä aikaisempia tilanteita. Ja tuossa tuo Loimarannan syöttö Mousesille jääkö hieman taakse ja siinä on TPS-puolustajakin välissä. Lyömään painetta Nikkilälle, joka liikuttaa kiekon nopeasti eteenpäin Pellille. Pelli viereen, Järvinen alueelle sisään. Jolin lähti poikkikenttä. Nenoselle sitten tarjoillaan! Täällä soi jo summeri, valot välkkyvät, mutta Lassi Lehtinen ilmoittaa, että pidetäänpä ne näpit kurissa eikä paineta niitä nappuloita. Kiekko on täällä. Upea torjunta TPS-vahdilta.
Kyseleekö Järvinen tässä tarkastuksen perään? Loistava suora hyökkäys ja sieltä takatolpalta Lehtisen patjaan se osuu. Jatkotilanne ja Lehtinen torjuu senkin. Ottaa siinä 3 torjuntaa, aivan käsittämätön venyminen Lassi Lehtiseltä. Mutta nyt saa TPS sitten kunnon mahdollisuuden. Ilomäki näyttää Kivihalmeelle, että liiku oikealle puolelle. Kivihalme, Ilomäki. Itse tuolla pohjassa, Tuomisto, Ilomäki, nopeasti liikkuu kiekko, Tuomisto, Ilomäki, sitten Tuomisto ja Tuomiston upea laukaus maaliin, TPS iskee 1-0, Antti Tuomisto maalin tekijänä kauden 5. osumalla ja ensimmäisellä ylivoimamaalilla. Siinä muutamat nopeat kiekon liikutukset Ilomäen, Kivihalmeen ja Tuomisto kesken ja lopulta Tuomistolta vihainen laukaus etuyläkulmasta sisään. Tarkka on Tuomisto kuti ja sillä kudilla 1-0 taululle ylivoima maali. Ikkilä hakee Ovelaa sieltä päätylankun kautta. Järvinen ei siitä oikeastaan mihinkään pääsee etenemään. Ikkilä, hyvä harhautus. Siirto viereen ja seuraava laukaus. Moses pääsee tällään ja 1-1. Steve Moses iskee HPK:lle tasoihin. Kauden 11 maali ja 42 sekuntia ehti ainoastaan kulua 3. erää, kun HPK pääsee. Voisi sanoa varmasti näihin paikkoihin nähden vihdoin ja viimein tulostaulu. Tässä Nikkinä kiertää Del Colen syöttö viereen ja sieltä Moses laukoo sitten, kun Hietasen kiekko jää matkalle. Urmi jättää Nikkilälle. Nikkilä odottelee viisikon kasaan. Tässä keskialue tukossa ja Nikkilä nostaa seuraavaa päätykiekkoa. Järvinen lähtee paineistamaan. Munkki on menettäjä ja menettääkin lopulta kiekon. Järvinen keskustaan. Siellä odottelee Mooses. Odottelee yksi jos toinenkin, mutta ainoastaan onko rima, mikä sitten tällä kertaa TPS pelastaa. Hietasen kuti nimittäin lähtee vauhdilla ja jossakin kilahtaa. Ja tässä nähdään Hietasen paikka, se on tolppa eikä rima. Tuolta nähdään ja kyllä pienestä on kiinni, mutta Lassi Lehtisen kaverit, joita tolpiksikin kutsutaan, ovat siinä sopivasti Hietasen laukauksen edessä. Tuomisto. Kosmatsak tulossa Skalitskinen ja Tuomiston kanssa. Näin hyökkää Kosmatsak, napakka kutiin, mutta putkista tämä ulos. Pelaaja, joka yrittää ratkaisua. Kansiin ja Scott Kosmatschak on pelaaja, joka sitä tulee yrittämään. Kauden toinen yritys, ensimmäistä ei tulosta. Ja tuleeko sitä tästä? Kosmatschak nostaa kämmeneltä ja TPS hakee 2 pistettä Hämeenlinnasta. Katkaisee tuon 6 ottelun vieras tappioputken ja kasvattaa voittoputkensa 3. Arvokkaat 2 pistettä TPS:lle taistelusta 6 joukkoon ja HPK:lle 1 piste tästä ottelusta mukaan. Enemmänkin oli varmasti tarjolla, kun katsotaan pelin kuvaa, mutta TPS oli alussa sitkeä. Puolusti hyvin Lassi Lehtisen johdolla, kun piti puolustaa. Jossa kohtaavat tosiaan kotijoukkue TPS ja vierailija Lukko.
Kiekkoa Villettä hakemaan Vili Munkki, joka on tehnyt myöskin erittäin väkevän sisääntulon tämän kauden SM-liigaan. Nopeasti sieltä jälleen, komeasti Tammela tulee hyökkäysalueelle ja kiertää, antaa loistopassi siihen maalille Lauri Korpikoskelle. Ja siinä TPS:n ensimmäinen paikka oli. Lukkopelaajat ovat omalla alueellaan ja lähtevät vasta hyökkäykseen. TPS:llä on kuitenkin homma paketissa vai onko paketissa, kun tullaan väkisin maalin eteen ja siellä on! Lukko siirtyy ottelussa yksillä johtoon väellä ja voimalla ajaa Sebastian Repo tuonne maalille. Pieni kärkikynä ensin siihen ja senkin Revon maila helahtaa 12 maali tällä kaudella Sebastian Revolle. Ja se oli kyllä, voisiko sanoa, aika järisyttävä nousu tuonne TPS-maalin edustalle. Helpon syötä ja nousu, niin sen jälkeen pistää kaverit sitten liikkeelle. Tällä hetkellä liikkuu kainalaisen kolmikko tuolla jäällä. Ja edelleenkin paine pysyy tuolla TPS-alueella. Ja siitä pääsee sitten Lukko roiskimaan kiekon reppuun. Tällä tavalla sitten vierasjoukko menee 2-0 joutuun. Harri Kainulainen on siinä maalin edustalla ja tippaa sitä kauden 9. maalinsa. Näin tarkastellaan tietysti vielä videoilta tätä maalintekotilannetta. Ja sitten katsotaan, kuinka paljon iloitaan. Ja hallikin hiljenee hetkeksi aikaa, kun tuomio tulee. Ja tuomio on, ei maalia. Kyllä se oli kädellä tehty maali. Näin on tuomareen tuomio, joten ne vedetään takaisin. Se ei ollut Harri Kainulaisen kauden 9. maali. Ja tässä vielä uudelleen sama tilanne. Näin se tuomitaan. Eli tuosta vielä tulee tuo. Ja se oli kädellä tehty maali, joten se oli hylkäys. Somppi. Laiturit viilettävät kyllä hyvin menemään ja sinnehän Somppi kiekkoa myöskin käyttää ja sitten maalin eteen jälleen mailat elävät korkealla ja taas nousevat korkeuksiin, niin nousee myöskin kiekko ja kiekko on repussa. Jokohan nyt sitten riittää tällä kertaa, kun siellä on Henri Ikonen pyyhkäisemässä kiekon maaliin. 9. maali tällä kaudella Henri Ikoselle. Siitä se tuli vähän kuin varkain tuo tilanne. Ja Ikonen pääsee Lassi Lehtisen torjunnan jälkeen kiekon reppuun riipaisemaan. TPS:n kannalta tuttu ohi menee Korpikoski, Ilomäki ja nyt rullaa varsin näyttävän näköiseksi Kiviharju, Tuomisto ja sitten on kiekko repussa, kyllä! Kiekko on repussa vihdoin ja viimein TPS:n kannalta ja TPS kaventaa numeroiksi 1-2. Vahvan hyvän pyörityksen jälkeen tulee veto, joka yllättää Artem Jagodulinin ja Antti Tuomisto maalintekijänä kauden 6. maalillaan. Sellainen napakka ranne roikku tuolta viivan tuntumasta lähtee ja Tuomisto, voisiko sanoa vihdoin ja viimein kotijoukkueen kannalta avaa tuon maalitin, niin siinä oli hyvä vahva kote jälleen tällä Tammela, Ilomäki, Korpikoski kolmikolla ja tuotava hyökkäys aloille Ilomäkikin, se pystyy tuomaan 55 sekuntia jäljellä, pomppukiekko sinne menee, Ilomäki painaa perään ja tekee kyllä vimmatusti töitä ja niin tekee myöskin Lukko vimmatusti töitä, kun se painaa tuonne päätyyn ja nyt on sitten aika tiukka paikka, Somppi poikittaa syöttö ja siitä seuraava roiskaus ja vieläkään ei mene, mutta nyt menee. Nyt menee ja Lukko hoitaa homman niin sanotusti kotiin, eli lyö viimeisen ratkaisevan niitin tyhjään maaliin ja tällä tavalla se voittaa tämän derbyn.